Joka liigaottelussa toimitsijat kerää sieltä pöytäkirjaan aika laillakin erilaista tietoa ja me ollaan tähän saakka oikeastaan se tieto esitetty ihan sellaisenaan meidän nettisivujen tilasto-osiossa. Nyt me ymmärrettiin Evolvitin kanssa, että me voidaan melko paljon jalostaa sitä kerättyä tietoa niin kuin edistyksellisempään suuntaan. Siellä on lukematon määrä tietysti käyttötapoja, pelaajat, valmentajat, fanit, jokainen voi käyttää vähän omalla tavalla ja lisäksi Evolvit on tehnyt siihen sitten myöskin ennustetyökalua, joka on meille täysin uusi funktio näiden tilastotietojen hyödyntämisessä. Meidän oletus oli, että tämä olisi enemmän niin kuin fanipuolen asia ja vaikkapa vedonlyöjien ja ennustajien ja veikkaajien asia, mutta myöskin pelaajat ja valmentajat on nähnyt tässä lisäarvoa. Evolvit otti meihin yhteyttä ja me tavattiin tuossa alta vuosi sitten ja hyvin nopeasti tultiin siihen tulokseen, että lähdetään tekemään projektia, katsotaan mitä siitä tulee, kehitetään matkan varrella ja me ollaan oltu kyllä hyvin tyytyväisiä tähän yhteistyöhön. Ja kaikki lähti liikkeelle viime kesänä. Meillä Click-konsultti Tommi Nyberg sai ajatuksen, että tämmöiset staattiset listat, mitä liigalla on tarjota, niin on aika vanhollisia ja olisi syytä tarjota nykyaikaista analytiikkaa. Ja tehtiin vähän demoja, käytiin tapaamassa liigan toimitusjohtajaa, josta saatiin saman tien wow-efekti ja hommat lähti käyntiin. Parissa kuukaudessa saatiin beta-versio aikaiseksi ja julkaistiin sitten IFK Lukko-pelissä joulukuussa ja yhtä aikaa sosiaalisessa mediassa ja web-sivulla. Palvelu on tullut monesta suunnasta palautteita ja on tehty useampi julkaisu tässä vuodenvaihteen jälkeen ja playoffsien alla tuossa helmikuun loppuun tuotiin sitten ennustavat ominaisuudet mukaan, missä ennustetaan sarjataulukkoa kauden päätteeksi pelien päättymisen jälkeen aina uudestaan ja sitten myöskin 1/2 todennäköisyyksiä eri tuleviin otteluihin ja sitten playoff-kaavioita, että kuka voittaa mestaruuden ja tällä kaudella tietysti Tappara on ollut pääsääntöisesti ennusteessa, mutta nyt playoffien edetessä niin on ollut myöskin muita vaihtoehtoja esillä. Tässä on moderneimmat analytiikan työkalut käytössä ja ratkaisut, millä yrityksiä johdetaan tänä päivänä. Eli yritykset voi sitä staattista toimintaansa korvata analyysiympäristölle, missä on reaaliaikainen data saatavilla ja sitä voi mennä analysoimaan ja katsoa milloin vaan. Evolvit on moderni ja ketterä organisaatio, jossa työskennellään joka päivä sen eteen, että asiakkaat olisivat tyytyväisempiä. Täällä ei ole hierarkioita, täällä tehdään henkilöstölähtöisesti asioita, täällä on tilaa innovoida ja liiga-analytiikka on hyvä esimerkki siitä, että konsultti Tommi Nyberg sai idean ja ajatuksen, joka on nyt sitten jalostettu ratkaisuksi, joka on julkisesti kaikkien käytettävissä.